Aurinkoista perjantaita, arvon katselijat, ja tervetuloa kantojyrsinän pariin ja kannonpoiston pariin noin yleensäkin. Eli tämän päivän pähkinä purtavaksi olisi tuollainen noin metri halka sieltä oleva koivujunttura, mihin on jätetty aika korkea kanto metsureiden toimesta, ja tuo me pitäisi saada matalaksi. Nyt tehdään sellainen homma, että me otetaan sahalta pikkusen pois, niin jää vähemmän jyystettävää ja tulee ehkä pikkusen vähemmän purua ympäristöön. No niin, hommahan pääsee alueelle ja yritetään taas tuolla näkymään vähän. Koitetaan saada ainakin. Mutta kun laitetaanhan jypiinsä.
saatanoina, niin ottaa matalammaksi. Sillä lailla. Siitä kannon junttura lähti pois ja käytävä vapautui liikenteelle. Ja siitä on nyt hyvä käydä omaisten jo edesmenneitä mennyttä väestön osaa käydä morjestamassa tai ystäviä tai mitä niin. Näin kuvia tunnelmiin jälleen kerran. Kiitos, kun jaksoitte katsoa.